Mä oon opiskellut Aalto-yliopistossa materiaalitekniikkaa, valmistunut sieltä diplomi-insinööriksi. Alun perin mä päädyin Augmeticille kesätöihin ja sen kesätöiden aikana sain sovittua sitten diplomityöpaikan tänne. Ja diplomityön aikana sitten täältä aukesi prosessi-insinöörin paikka, jota mä hain, ja koska mä olin viihtynyt täällä niin hyvin, niin halusin jäädä tänne töihin. Mun työssä on parasta, että mulla on haastavia projekteja, mutta ne on onnistuttu pilkkomaan pieniin paloihin, jolloin niitä onnistumisen tunteita saa useammin kuin jos olisi isoja kokonaisuuksia. Ja sitten mä tykkään mun työssä siitä, että sen lisäksi, että siinä on sitä dataa ja tulosten käsittelyä, niin on myös paljon käytännönläheistä työtä. Meillä on tosi hyvä tiimi. Me tullaan tosi hyvin toimeen ja me pystytään käyttämään toisten osaamista hyödyksi. Meidän työssä on tärkeää, että me tullaan tosi hyvin toimeen myös tuotannon ja kunnossapidon ihmisten kanssa ja osataan hakea tarvittaessa vastauksia myös muilta osastoilta.